No niin, moro vaan kaikille, se on moka täällä näin. Ja nytten, laittakaa mulle kommentteja, jos kysytte jotain tästä majasta, niin mä voisin vastata niiden seuraavalla majavideolla. Mut mä aloitan tää videon kuitenkin. Elikkä joo. Tässä on tää mun maja setup. Tässä on hyllyjä. Tässä on tää kaappi. Siinä on Apex, Team Fortress, CS, Fortnite, mitä mä pelaan. Sitten siinä on tota kajareita, sit se purkkii tuolla kans ja tuolla mukeja. Ja täällä on tota konesetuppi. Tää on yks pääli. Tässä on paljon tuolla limpparia. Ilman raikastin tää mekistelkkiä, lattelkkiä, mekistelkkiä. Mä en jaksanut siivetä oikein, mä oon vähän laiska nykymään, niin mä en kato jaksa, niin toskin on pulloja. Tosta näkee ulos. Joo. Tosiaan nyt kommentteja jättäkää. Kiitos kun katsoit. Näemme seuraavassa videossa. Morjens.